Moikka! Tervetuloa tänne Helsingin kaupungin museoon ja Kuvaselaamoon. Mä oon Mari Vallio ja toimin media-assistenttina täällä Helsingin kaupungin museon kuvakokoelmissa, eli päivittäiseen työhön kuuluu näiden valokuvien digitointi. Moi, mä oon Satu Savi ja työskentelen tutkijana täällä Helsingin kaupungin museossa. Mun tehtäviin kuuluu muun muassa kokoelmahallinta, esimerkiksi luetteloin kuvia. Tällä videolla meidän olisi Sadun kanssa tarkoitus keskustella näistä ennaltaehkäisevän konservoinnin periaatteista. Ja näitähän ovat valokuvien asianmukainen käsittely, laadukkaat suojamateriaalit ja hyvät säilytysolosuhteet. Jos me mietitään ekaksi tätä tilaa, niin mitä sulle tulee mieleen? Valokuvien käsittelyssä on hyvä olla aina tasainen pinta, hyvä iso pöytätila, joka on pölytön ja puhdas. Joo, ja tämä tilahan on sitten sellainen, mihin ei saa tuoda ruokaa eikä juomaa, ettei käy mitään vahinkoja. Ja sitten muutama sananen näistä välineistä. Eli ennen kuin edes vilkastaa tuonne kuvan suuntaan, niin suojakäsineet on niin kuin se numero 1. Näin on. Ja suositus on käyttää tällaisia nitriilikäsineitä. Näitä on erilaisia kokoja. Ja tärkeää on, että ne on oikean kokoiset. Kyllä. Nämä on kestäviä ja vahvoja. Ja puuvillahanskat on varmaan monelle aika tuttu ja nämäkin on toki hyvät suojat, mutta näissä on vähän se, että nämä on vähän tämmöiset löysät verrattuna noihin. Että näille ei saa niin hyvää tuntumaa noihin kuviin. Et nämä niin kuin löystyy tässä käytössä ja nämä on nyt mullakin aika pitkät sormet, niin nämä jää tällaisiksi vähän niin kuin tämmöisiksi löysiksi. Eli nitriilihanskat on se suositus. Ja näissä on vielä se, että sun kädet on kuitenkin rasvaset, vaikka sä oot ne just pessy, niin se tulee sieltä läpi loppujen lopuksi jossain vaiheessa se rasva niistä hanskoista. Ja yksi asia on myös se, että joskus nämä kuvat on pölyisiä ja likaisia. Nämä hanskat suojaa myös sinua sellaisilta haitallisilta aineilta, mitä kuvissa saattaa joskus olla. Ja sitten on tosi tärkeää se, että käsineitä vaihtaa tarpeeksi usein. Eli jos ne likaantuu, niin vaihda uudet. Joo, sehän siirtyy sitten se lika niin kuin siitä kuvasta joka tänne ja sitten se siirtyy siihen seuraavaan kuvaan, niin sitten ei tarvitse olla koko ajan vaihtamassa niitä hanskoja. No mitäs toi ilmapumpun käyttö? Haluaisitko Mari kertoa siitä? Joo, eli kuvaahan kun otetaan käsin, vaikka on hanskat, niin otetaan aina täältä reunoista kiinni. Eli vältetään koskemista tähän emulsiopintaan, joka on tämä kuvapinta. Ja sitten on tällainen ilmapumppu. Eli tällä voi tätä, jos näet näkyviä roskia tässä, niin voit tätä tälleen pumppailla tätä kuvan pintaa. Ja vaikka se tulisi ihan selkärangasta, että mäpä tästä vähän puhallan tämän roskan tästä pois, niin ei, koska suusta tulee aina sylkeä, niin kuin varmaan puhuessakin saattaa välillä tulla, kun innostuu, niin ettei se mene siihen kuvan pintaan. Eli ilmapumpulla voi silleen huolettomasti puhallella, ja jos siinä on joku semmoinen isompi näkyvä roska, joka ei lähde tuolla ilmapumpulla, niin sit jätät sen siihen, koska sä saat enemmän aikaiseksi vauriota sille. Se voi revetä se koko emulsiopinta ja se kuva menee pilalle siitä. Ja käsineet on sen takia tärkeitä, että vaikka sä ajattelisit, että sun sormenjälki ei siinä nyt heti näy, niin vuosien varrella se vaurio mahdollisesti tulee siinä näkymään. Eli aina kuvien reunoista ja sitten varovasti pintaa koskematta. Kyllä. Ja sitten seuraavaksi voitaisiin puhua näistä suojamateriaaleista. Eli näiden tehtävä on suojata kuvaa valolta, lialta ja ilmankostelun vaihteluilta. Käykö tähän ihan mikä tahansa paperi vaan? Tärkeintä on se, että kuvaa lähinnä oleva materiaali on valokuville sopivaa. Ja sen sopivuuden määrittelee erilaiset standardit ja testit. Joo, niitä ei ruveta nyt tässä käymään läpi. Laitetaan ne tänne videon loppuun sitten listauksena, että voi perehtyä tarkemmin, jos haluaa. Laadun lisäksi on tosi tärkeää, että suojamateriaali on aina oikean kokoista. Eli kuva on helppo laittaa sinne suojakuoreen. Ja se ei pääse siellä silleen hirveästi niin kuin heilumaan ja liikkumaan. Eli ei liian iso tai liian pieni kuori. Joo. Ja näitä kuoriahan on kaikki erilaisia. On tällaisia vähän niin kuin läpinäkyviä paperitaskuja niin sanotusti. Ja sitten on tämmöisiä valmiita niin kuin valmiiksi leikattuja, missä on tämmöiset päälle taitettavat siivekkeet. Ja näihinkään sitten tosiaan, niin kuin puhuttiin siitä koosta, niin tästä nyt näkee jo, että jos mä lähden tätä taittelemaan, niin sitten
täältä tulisi päälle, eli ny. Ja siellä menee ne kulmat ryttyyn. Nimenomaan, juuri ja näin. Tietenkin pieni kuva isossa kuoressa liikkuu ja se ei ole sille hyväksi. Kyllä. Vanhat ja haurastuneet laatikot kerää ja tuottaa pölyä ja näin ollen ne myös houkuttelee tuhohyönteisiä. Eli jos et sä mitään muuta ehdi tehdä sille museolle tulleelle kuvaerälle, niin vaihda ainakin se uloin laatikko, jossa ne kuvat on sinne museolle tullut, niin puhtaaseen laatikkoon. Näin ollen sä parannat säilytysolosuhteita jo merkittävästi. Meillä täällä kaupunginmuseolla kuvien suojaamiseen käytetään Saksasta tulevia Klugin suojapusseja ja kuoria ja tällaisia laatikoita. Nämä on testattuja. Näitä on eri kokoisia ja näköisiä. Ja noissahan on myös tärkeää tosiaan se oikean kokoisen laatikon valitseminen, niin kuin noissa suojakuorissa myös. Ja sitten yksi vaihtoehto on tietysti tilata isompia paperiarkkeja, arkistokelpoista paperia ja leikata se pienempiin osiin. Joo, eli siis sit sä voit niinku tehdä siitä sen kokosta, kun sä haluut, ja taitella sen sitten tästä keskeltä ja laittaa sen kuvan tänne väliin ja sitten sinne oikean kokoiseen laatikkoon. Me laitetaan tähän hintatietoja ja ostopaikkoja videon loppuun. Miten sitten se asianmukainen käsittely? Et se mainittiinkin jo, että kuvan emulsiopintaan tulee välttää koskematta, mutta mitäs muuta tulee mieleen? No, kuvia pitäisi aina käsitellä yksi kerrallaan ja ottaa aina kuvan reunoista kiinni. Yes, eli täältä. Olisi aina hyvä käyttää myös molempia käsiä. Ja jos materiaali on haurasta, niin sitä voi tukea kuvan alta toisella kädellä. Näin. Ja sitten voi ottaa ihan tukimateriaali kuvan alle. Joo, jos tosiaan se on niinku huomattavasti isompi se kuva, niin sitten on hyvä olla se materiaali, koska kädet ei välttämättä ihan riitä. Tämä on kuitenkin aika paksua tämä paperi, että tämä pysyy tässä hyvin, mutta sitten jos on tosi hauras asia, niin sitten se on hyvä olla isompi juttu. Ja tässä kuvassa näkyykin nyt tämmöinen kääntynyt kulma, jota ilmeisesti ei kannata ruveta siitä oikaisemaan niin sanotusti. Osuit asian ytimeen, eli paperi voi napsahtaa poikki siitä taitoksen kohdalta. Ja sitten myös rullautuneet kuvat. Niitä ei kannata yrittää väkisin suoristaa. Samasta syystä nekin voi vaurioitua siinä. Ja sitten merkitsemisvälineistä, eli museoissahan laitetaan kuviin aina arkistotunnukset ja ne tehdään kuvan kääntöpuolelle. Ja siinä on hyvä käyttää pehmeää lyijykynää 4 tai 5B. Ja merkitä kannattaa tehdä sinne kuvan ylä- tai alareunaan ja käyttää kovaa ja sileää pintaa. Viimeisenä vielä sit niistä olosuhteista. Eli niihin kuuluu lämpötila ja kosteus. Ja niille on myös omat suosituksensa. Laitetaan ne tuohon videon loppuun myös. Mutta eikö tällainen niinku peruslämpötila 18-21 huonelämpötila ole ihan ok? On. Tärkeintä on se, että lämpötila ja kosteus olisi tasaiset ympäri vuoden. Ja siinä kannattaa pysähtyä hetkeksi ehkä miettimään, minkälaiset ne on. Ja tällaisia lämpötila- ja kosteusmittareita saa parikympillä kaupasta, eli ei ole mikään hirveän iso investointi. Ja tällä sä voit seurata esimerkiksi vuoden ympäri vähän sitä lämpötila- ja kosteusvaihteluita, että kesällä saattaa olla tosi kosteita ja kuumaa ja talvella taas sitten kylmää ja kuivaa, mikä on se huono homma. Ja sitten kannattaa miettiä, mihin ne valokuvat laittaa siellä tilassa. Tässä nyt on esimerkki huonosta sijoittelusta. Nämä laatikot on lähellä ikkunaa. Sieltä tulee valoa kesällä. Lisäksi tässä on ulkoseinä, joka hohkaa kylmää ilmaa. Täällä alhaalla puolestaan meillä on patteri. Sekin aiheuttaa vaurioita kuville pitkällä tähtäimellä. Ja sitten on hyvä muistaa se, että ei koskaan laita valokuvia mihinkään suoraan lattialle, vaan aina joku taso siihen väliin, koska vesivahinko ei koskaan ilmoittele yleensä tulostaan. Kyllä. Ja tosiaan niin kuin tässä periaatteena se, että jos sä hetkeksi vaan pysähdyt miettimään, minkälaiset ne olosuhteet on ja mihin sä ne sijoitat ne kokoelmat, niin sä pystyt huomattavasti jo parantamaan niiden säilyvyyttä. Ja tässä meillä taitaa olla kaikki nyt sanottu, että tuleeko sulle mieleen jotain vielä? No se, että jos teille tulee kysyttävää, niin ottakaa yhteyttä Helsingin kaupunginmuseoon. Me autetaan mielellämme. Yes. Moikka! Moi moi!